kid, I think you got him. Good shot, kid, I think you got him. Täällä on tämmönen kykloppi attäkki nyt. Kykloppi hyökkää Ateenan kimppuun. Mm. Siellä on Akropolin kuppilla. Kuuntelee samoja iskulauseita koko ajan. Kyllä, ja tämä, kuinka monennes kenttä tämä nyt sitten olikaan? No, 8 vai? Täytyy luntata, se on 7. kenttä. Ja tämä onkin tämmönen juoksintelukenttä. Vähän niinku se Heroes Gauntlet. Mm. Eli se, enpäs päässytkään tuonne. Ja noita täytyykin varoa. Tämä on mun mielestä kaikista vaikuttavin kenttä, koska tässä tapahtuu yllättävän paljon asioita samaan aikaan. Olisi miakka niin voisi sivaltaa noin kaupunkilaiset just noin. Tämä on kärsittävä kenttä, jos en voi kerätä kaikki kirjaa, kun me ollaan noissa kirjoissa. Niin. Ja tuon napottelua just. Onko tällaista itsensä paljastajaa jossain? Tässä voi juostaa kovempaakin, jos alkaa tylsistyttää. Ja tuota tyyppiä ei sitten lähinnyt koskaan. Vähän niin kuin yrittäisi ottaa kuuta kiinni. Ja tuolla on tämmöiset boost-kengät. Katsotaanko. Siinä läpi pääsee, joka löytyy jotain. Joo, ei se pysty, jos kivelohkari pystyy murskaamaan, mutta ei kaupunkilaisiin. Tämä on aika hienosti tehty tämä kenttä. Kaikki yksityiskohdat. Kyllä. Sellaista ei minun mielestäni tässä kentässä tarvitse, mutta kai se voi olla ihan hyödyllinenkin. Ja nyt mä oon taas sitten hetken aikaa voittamaton. Enpä sitä saanut päästä. Kyllä. Sitten olisi käyttöä sille sektorille. Kyllä, mutta en minä pahaksi pistää vaikka rytysalustakin aloittamaan. Ja nyt kävi sillä tavalla, että nyt tarvitsee checkpointtia. Hyrkylein! Tuo noin linnut kantaa noita. Aika voimakkaita. Näitä ei ole aina huomaa näitä kaupunkilaisia, kun katsoo tätä ympäristöä. Mä en pystynytkään hyppäämään portaiden yli. Kaikki kaupunkilaiset on saman näköinen. Kyllä. Se on sisäsiittoisuutta. Lampaita pahaa kohta. Oi! Ai, toi oli kerrasta poikki. Miksi se muuten kuolee siihen? Se on aina ihmetyttänyt minua. Siinä ei ole mitään järkeä, että se kuolee siihen yhteen kohtaan. Pelintekijä tämän lisää jännitystä. Juostaan tää läpi nyt sitten, niin päästään sinne kohtaan pian. Thank you.
myönsin. Ja nyt tulee. Joo! Ja tällä kertaa minä selätin sen. Taas juoksukeille. Kyllä, ja nyt pistetään juoksuksi. Oh. Hoppa. Tuliks mun muistaakseni tuli toinenkin tommonen kohta, missä mä oon sortuisin? Joo. Tuliks se nyt kenties? Se tää semmosen pokaali. Niin, ei se vielä kohta. Muistaakseni kohta, nyt se taisi tulla. Ei vieläkään. Tullaan, tullaan. Tää aika iso kaupunki. Mitä? Kaupunkilaiset tunkee eteen. On se jättiläinen ehkä vähän isompi kuin alussa. On vai? Ehkä vähän. Tai en mä. Minulla ei sitten näin vielä. Nyt se taas pienenee. Nyt se meni sinne muurin taakse. No tuo se on. Nyt se vaikuttaa vielä. No. Musiikki on niin paras. Nyt tuli se. Mä oon sortunut. Ai, ai, ai. Ylimääräisen elämän. Oi, oi, oi. Ah. Niin, se oli siinä. Nyt on aika sevenapiin. Ei oo yhtään tullut lähemmäksi. Siellä se oli. Ei se saanut sitä kiinni ja tehtävä loppui siihen. Se oli erittäin hauska tehtävä. Koitko pelielämyksiä? Kyllä. Kirjaimet löytyis melkein kaikki. En jaksa kuunnella. Pekarus. Olisiko seuraavassa kentässä ollut se sivalluskenttä? Se lentokenttä. Kyllä, mutta se nähdään sitten vasta ensi jaksossa. Se on vaikea. Terve!